Joo, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan tätä hajautettujen järjestelmien arkkitehtuuriratkaisuesitystä. Mun nimi on Mikko Hytti ja työskentelen Fujitsu Finlandilla tittelillä Lead Systems Architect ja painin siellä päivittäin Microsoft-teknologioiden ja arkkitehtuuriratkaisujen parissa. Koko esityksen ajan tuossa oikeassa yläkulmassa on näkyvissä toi hashtag, jota te voitte käyttää, jos haluatte twiitata tälle arkkitehtuuriträkille. Ennen kuin katsotaan esityksen agendaa, niin katsotaan tällaista hassua kalvoa, missä meillä on tuossa alhaalla tuonne lieriä, joka kuvaa pientä tietokantaa, ja sen päällä on tuollainen pallukka, mikä kuvaa pientä sovellusta, joka on rakennettu sen pienen tietokannan päälle. Ja näinhän meillä kaikki hommat yleensä alkaa jostain pienestä. Ja ajan myötä, kun sitä sovellusta ja ratkaisua kehitetään, siinä tekijät vaihtuu, tulee uusia ominaisuuksia, niin se alkaa se järjestelmä kasvamaan ja kasvamaan. Ja sitten muodostuu tällainen ikään kuin valtava mutapallo, johon meillä ei enää mitään otetta ja me ei enää pystytä kunnolla sitä ylläpitämään. Ja tässä esityksessä tänään me tullaan käymään läpi joitakin syitä, että miksi ehkä näin kohtalaisen usein käy. Ja tämä monoliittisuushan on itse asiassa hajautuksen vastakohta. Monoliittisuus on sitä, että pakataan kaikki asiat yhteen paikkaan, kun taas hajautuksessa me paketoidaan liiketoiminnallisia kokonaisuuksia palveluiksi ja hajautetaan ne. Tämän ylläpidettävyysaspektin lisäksi me sivutaan muitakin arkkitehtuureihin liittyviä attribuutteja, kuten skaalautuvuus, suorituskyky, uudelleenkäytettävyys ja vikasietoisuus. Lähdetään eka kattoon läpi muutamia teknologisesti tärkeitä asioita. Mesitsinkiä puhutaan synkronisesta ja asynkronisesta kommunikoinnista ja kabulinkiä eli löyhiä liitoksia. Sen jälkeen lähdetään katsomaan joitakin tällaisia ei-teknologisia syitä, jotka johtaa tähän monoliittisuuteen. Ja lopuksi kaiken tämän jälkeen esitellään yksi arkkitehtuuri, joka pyrkii ratkaisemaan näitä ongelmia. Lähdetään liikkeelle messagingista. Tässä on aluksi tämmöinen kalvo, joka ehdottaa, että kun järjestelmän loadi kasvaa, niin tällaisen asynkroonisen MSMQ-jonon päälle rakennettu messaging-järjestelmä, niin sen järjestelmän throughput vakiintuu jollekin tietylle tasolle. Kun taas tällaisessa RPC:ssä eli Remote Procedure Call-tyylisessä järjestelmässä, niin kuin web-service kutsut on, niin niissä sen järjestelmän throughput romahtaa tietyssä vaiheessa, kun loadi kasvaa. Ja lähdetään ekaksi kattoon syitä, että miksi näin mahdollisesti käy. Tässä on vielä kuitenkin toinen kalvo, jossa on loadi, joku kuvitteellinen loadi ajan funktiona. Ja tässä huomataan, että meillä on ajoittain piikkikuormia, jotka ylittää sen meidän raudan maksimisuorituskyvyn. Ja jos meillä on remote procedure call-tyylinen järjestelmä, synkronisesti kommunikoiva järjestelmä, niin tämän piikkikuorman yhteydessähän me ei pystytä enää palvelemaan kaikkia palvelupyyntöjä. Jos kyseessä on web-service, niin klientit alkaa saamaan timeout exceptionia. Kun taas tämmöisessä asynkroonisessa messaging-järjestelmässä, niin meillähän alkaa vain jonot kasvamaan. Ja sitten kun se piikkikuorma hellittää, niin me aletaan purkaa sitä jonoa ja vähitellen päästään takaisin tuolle loadin tasolle. Mutta miksi se RPC-järjestelmän suorituskyky romahtaa, niin lähdetään perustelemaan sitä niinkin pohjalta kuin garbage collectorin toiminnasta. Kuvitellaan tällaista tilannetta, missä meillä on web-service tai ASP.NET web-sovellus, joka kutsuu toista web-serviceä. Tässä on oleellista se, että tämä kutsuva klientti on joku palvelinsovellus eikä käyttäjän työasema. Ja garbage collectorhan toimii sillä tavalla, että kun te sovelluksissanne varaatte muistialueita luomalla esimerkiksi uusia olioita,
niin Garbage Collector tulee muutaman millisekunnin päästä tarkistamaan, että onko teillä näihin olioihin vielä referenssi. Ja jos ei ole, se poistaa sen muistivarauksen. Jos taas on, niin se siirtää ne muistivaraukset generaatioon 1. Ja generaation 1 siirtyneitä muistialueen varauksia Garbage Collector kohtelee sillä tavalla, että se tulee noin 300 millisekunnin päästä katsoa niitä uudestaan. Ja jos te ette silloin enää pidä referenssiä yllä niihin muistivarauksiin, niin se vapauttaa. Mutta jos ne muistivaraukset on vielä teillä käytössä, niin Garbage Collector toteaa, että te olette eläneet jo yli 300 millisekuntia, se on mun kannalta käytännössä sama kuin ikuisuus. Te olette varmasti globaaleja objekteja, että mä en vaivaudu enää tulemaan teitä vapauttamaan. Ja jos mietitään tätä hajautettua tilannetta ja webservice kutsuu, niin webservice kutsu kestää niin helpostikin yli 300 millisekuntia, varsinkin jos niitä tehdään pari peräkkäin. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kaikki siinä call stackissa tehdyt muistivaraukset siirtyy generaatio 2. Eli efektiivisesti sen kutsuman web-palvelimen muisti alkaa vuotamaan. No, mulla on heittomerkis vuotaa, koska se ei pidä ihan täysin paikkansa, että Garbage Collector ei tee mitään näille generaation 2 menneille varauksille. Se tulee keräämään niitä siinä vaiheessa, kun palvelimelta alkaa loppumaan muisti. Mutta jos mietitään sitä tilannetta, että meillä on valtava loadi meidän järjestelmässä, ja meidän palvelimelta alkaa loppua muisti, ja sitten alkaa vielä tällainen erittäin raskas muistinkeräysoperaatio, niin se hyvin helposti johtaa siihen, että sit se palvelin kaatuu, jolloin kuormantasaaja alkaa ohjaa sitä kuormaa muille palvelimelle, ja syntyy tällainen dominoefekti, että se järjestelmä romahtaa. Ja tämä on yksi niistä ihan teknologisesti pohjalla olevista syistä, että miksi RPC-pohjaiset järjestelmät ei toimi niin hyvin kuin asynkroniset järjestelmät. Jos tästä kalvosta haluaa ottaa itsellensä muistiin kotiin jotain, niin se on se, että kun me tehdään softaa ja tehdään operaatioita, niin pitäisi pyrkiä siihen, että ne on kaikki nopeita, jotta tämä Garbage Collector toimii optimaalisesti. Meidän pitäisi pystyä se meidän call stack hoitamaan alle 300 millisekunnissa. No, katsotaan vielä tietokantojen lukitusmekanismeja. Meillähän on kaikille opetettu, että tietokantotransaktioneiden pitää olla lyhyitä. Ja sehän johtaa siitä, että jos meidän transaktioiden pituudet alkaa ajallisesti kasvamaan, niin näiden lukkojen, eri säikeiden välisten lukitustörmäysten todennäköisyys kasvaa. Pahimmillaan se johtaa deadlockeihin ja jälleen kerran järjestelmän suorituskyvyn romahdukseen. Nyt hajautetussa ympäristössä niin on tämä lisäongelma, että me joudutaan helposti distributed transaction koordinaattoriin, joka edelleen kasvattaa transactionin pituutta. Mulla on täällä tällaisena knoppikohtana vielä, että nykyaikaisilla ohjelmointivälineillä meillä on myös helppo vahingossa kasvattaa sen transactionin pituutta. Mietitään esimerkiksi tuommoista tilannetta, missä me käytetään dependency injectionia ja meillä on joku I do something -rajapinta, jonka do-metodia me kutsutaan tuolla transaction scopein sisältä. No, se voi olla ihan ok, mutta eihän meillä ole mitään kontrollia siihen, että mitä tähän injektoidaan. Se saattaa olla joku ihan muu tai seuraavassa versiossa joku muu voi tehdä konkreettisen luokan toteutuksen tuolle rajapinnalle, jos kutsutaan sitä webserviceä. Ja me ollaan saatu niin kuin ihan huomaamatta kasvatettua toi transaction scopein pituus, josta seuraa huonoja asioita. Ja tämän kalvon opetus on taas kerran se, että pitäisi tehdä nopeita operaatioita. No, kun lähdetään vertaamaan tämmöistä remote procedure callia, eli webservice-kutsua tämmöiseen MSMQ-pohjaiseen asynkroniseen kommunikointiin, niin niin kuin kuvakin jo sen kertoo, että tuossa tapahtuu valtavasti asioita. Me serialisoidaan ja deserialisoidaan ja mennään verkon yli ja tehdään kaiken näköistä, niin kyllähän se kestää.
Mutta MSMQ toimii sillä tavalla, että sovellus kirjoittaa tähän lokaaliin palvelimella olevaan outgoing-jonoon sen sanoman, jonka jälkeen MSMQ palauttaa ja koodi saa hallinnan takaisin. Sen jälkeen tämä infrastruktuuri on vastuussa sen sanoman reitittämisestä perille. Ja sama juttu takaisin tullessa. Niin ei ole varmaan kenellekään niin kuin teistä uusi asia se, että kun halutaan tehdä skaalautuvia järjestelmiä, niin suositellaan käytettäväksi asynkroonisuutta. Ja usein sitä perustellaan sillä, että me voidaan tehdä ohjelmassa jotakin muuta sillä aikaa, kunnes me saadaan se vastaus. No käytännössähän usein sitten niin kuin ei välttämättä ole mitään tekemistä siinä kyseisessä säikeessä. Ja tämä saattaa helposti johtaa siihen, että koodaajat ja arkkitehdit lähtee sille linjalle, että lähdetään tekemään näitä webservice-kutsuja, koska se on niin paljon helpompaa ja tuottavampaa tehdä niitä. Mutta jos me mietitään sitä edellistä Garbage Collector-tarinaa, niin vaikkei me tehtäisi tuota vastausta odotettaisi yhtään mitään, niin asynkroninen kommunikointi auttaa sitä Garbage Collectoria jo toimimaan niin paljon paremmin, että vaikkei tehtäisi mitään, niin meidän järjestelmä on jo huomattavasti skaalautuvampi. No, tässä on sitten yksi tämmöinen konkreettinen esimerkki, että miten tämmöisessä messaging-maailmassa toimitaan. Me luetaan jonosta sanoma, ja sitten meidän tarvii kutsua jotain webserviceä. Ja sitten meidän tarvii tallentaa se sanoman tietokantaa. Ja me halutaan tehdä tämä transaktion sisällä. Nyt oletetaan, että tämä webservice on standardin mukainen webservice, joka ei osallistu tähän transaktioon, mutta me halutaan varmistaa, että me kutsutaan sitä vähintään kerran, ja sitten me halutaan varmistaa, että tuolta MSMQ:sta luettu sanoma tallentuu tietokantaa. Ja jos tapahtuu virhe, niin se sanoma palaa MS tuonne jonoon, ja yritetään uudelleen. Mutta tässä on nyt tämä ongelma, että tämä transaktio on liian pitkä. Niin messaging-maailman ratkaisu on se, että kun me luetaan se sanoma, niin sitten me ei kutsutakaan webserviceä, vaan kirjoitetaan se toiseen jonoon. Ja sitten tallennetaan tietokantaa ja tehdään toi transaktion sisällä. Niin nyt me päästiin siihen lyhytkestoiseen transaktioon. Sitten meillä on joku toinen prosessi, joka lukee tätä toista jonoa ja kutsuu sitä webserviceä. No, jos tätä messagingia alkaa jollakin tavalla vetää yhteen, niin asynkronisen kommunikoinnin avulla voidaan välttää aika monia tällaisia hajautetun järjestelmien sudenkuoppia, jotka liittyy esimerkiksi näiden meidän tapahtumien pitkäkestoisuuksiin. Tai niin kuin jos vertaa synkronisien tapahtumien pitkäkestoisuuteen. Ja asynkronisuus parantaa meidän järjestelmien skaalautuvuutta ja suorituskykyä. No, niin kuin me puhuttiin aikaisemmin, niin tällaisen webservice-kutsun tekeminen on helpompaa. Ja se on ihan totta, se on mun mielestä jopa liian helppoa, että jos me katsotaan Visual Studio-koodaajaa, joka tekee webservice-kutsun, niin hän ei välttämättä edes niin kuin näe mitään eroa lokaalin metodikutsun ja webservice-kutsun välillä. Ne on syntaksiltaan ihan samanlaisia. Ja mä pidän tätä jopa niin kuin huonona asiana, koska silloin kehittäjät ei tule ajatelleeksi, että mitä he on tässä kohtaa koodia tekemässä, että he mahdollisesti lähtee käymään toisella puolella maapalloa. Ja totta on myös sekin, että ei niin kuin asynkronisen järjestelmän tekeminen suoraan MSMQn päälle ole yhtä tuottavaa. Ja meidän pitää ratkaista se jotenkin. Meillä pitää olla jotain esimerkiksi MSMQn jonon päälle rakennettuja hyviä työkaluja, jotka nostaa sitä tuottavuutta. Lähdetään katsoa sitä seuraavaksi liitoksien kautta ja erityisesti löyhien liitoksien kautta. Liitoksia on tälleen teoriassa olemassa 5 eri lajia. On platform couplingia, on spatiaalia, temporaalia, efferenttia ja afferenttia couplingia. No, platform coupling, niin puhutaan niin sanotusta interoperability-ongelmasta. Eli sanotaan, että meillä on aikojen saatossa kehittynyt järjestelmä, jossa meillä on tehty
jotain mainframe-softaa ja siellä voi olla VP6-softaa ja .NET-softaa ja Java-softaa ja ties mitä kaupahyllyltä ostettua softaa, ja meidän pitää saada nämä kaikki kommunikoimaan yhdessä. Ja mehän käytetään siihen web-servisejä. Ja nyt sellainen erityisongelma näiden web-servisien yhteydessä on, että me pystytään helposti tekemään standardin vastaisia web-servisejä. Niin kuin yksi helppo keino on välittää datasetteja sen rajapinnan läpi, jolloin jos joku Java-kehittäjä kytkeytyy siihen meidän web-serviseen, niin se dataformaatti, mitä se joutuu siellä Java-ohjelmassaan käsittelemään, niin on aika kryptinen, kun taas .NET-klientille generoituu sit suoraan se datasetti sinne klientin puolelle. No tämähän ratkaisu on siis standardit. Käytetään VSDL-skeemastandardeja. Tähän platformiin liittyy myös sellainen asia, että me ollaan aina jollakin tasolla liitoksissa siihen valittuun platformiin, niin kuin .NET Framework tai SharePoint. Ja kun te alatte rakentamaan järjestelmää, niin tämä on sellainen asia, mitä kannattaa aina huomioida, että mikä on sen tulevan sovelluksen ajateltu elinkaaria ja kuinka abstraktille tasolle te haluatte liittää sen teidän koodin. Tyypillisesti mitä abstraktimmalle tasolle mennään, niin sitä lyhytikäisempiä on niiden elinkaaret. No, seuraava liitos on mielenkiintoisempi. Temporal coupling. Ajatellaan tollainen tilanne, jossa meillä on kaksi hajautettua palvelua. Klientti kutsuu palvelua A synkronisesti, joka puolestaan kutsuu palvelua B synkronisesti. Odottaa vastausta, tekee temppunsa ja palauttaa klientille. Ja niin kuin me todettiin, niin tuo punainen alue, kun palvelu A odottaa vastausta, niin on myrkkyä sille meidän skaalautuvuudelle. Ja hajautetussa ympäristössä tähän ehdotetaan ratkaisua, jossa meillä olisi esimerkiksi MSMQ-jonon päälle rakennettu tällainen hajautettu publish-subscribe-malli, joka tarkoittaa nyt sitä, että kun tuolla palvelussa B muuttuu tila, siellä tieto muuttuu, niin se julkaisee siitä kertovan tapahtuman väylälle. Ja palvelu A on rekisteröitynyt sinne väylälle kuuntelemaan itsensä kiinnostavia tapahtumia. Se ottaa sen julkaistun sanoman vastaan ja tallentaa itseään kiinnostavat tiedot omaan tietovarastoonsa, jota me voidaan ajatella käässenä. Sitten kun tuo klientti kutsuu sitä palvelua A, niin se pystyy itsenäisesti, eli autonomisesti suorittamaan sen palvelukutsun ilman tuon palvelun B-apua. No tämähän luo meille uuden ongelman, että nyt meillä on käässä, missä se tieto ei välttämättä ole ajantasasta. Ja voidaanko me tehdä liiketoiminnallisia päätöksiä perustuen potentiaalisesti vanhentuneeseen tietoon? Ja tämä on ilman muuta sellainen asia, mihin meidän pitää ottaa jollakin tavalla kantaa. Ja me tullaan palaamaan tähän myöhemmin. Spatial coupling tarkoittaa samaa asiaa, mutta puhutaan siitä, että jos tuo palvelu B ei ole käytössä, se on alhaalla, niin silloin ei palvelu A:kaan toimi synkronisessa järjestelmässä. Ja jos mietitään, että meillä on tällainen kokonaisjärjestelmä, missä on paljon palveluita ja ne tekee näitä synkronisia palvelukutsuja, niin sehän on sellainen hämähäkin seitti, että kun yksikin osa on pois pelistä, niin kaikki on pois pelistä. Ja tähänhän on ratkaisuna tämä sama malli. Ei haittaa, vaikka toi, jos meillä on tavallaan niin kuin frontend-palveluita, jotka toteuttaa meidän verkkokaupan, ja backend-palveluita, joilla ohjataan sen verkkokaupan toimintaa, niin ei haittaa, vaikka ne backend-palvelut siellä on alhaalla. Meidän verkkokauppa, toi frontend-palvelu, tuossa toimii itsenäisesti. Ja tästä voisi sanoa, että me puhuttiin aikaisemmin vikasietoisuudesta asynkronisuuden yhteydessä, niin tämä nyt lisää sen järjestelmän vikasietoisuutta huomattavasti tällainen hajautettu publish-subscribe-malli. Se lisääntyy siihen listaan, mikä meillä oli, skaalautuvuus ja suorituskyky, ja saatiin vielä aikaiseksi vikasietoisuus hyvinä ominaisuuksina.
jos teillä on järjestelmässä esimerkiksi kova SLA-vaatimukset, niin tämä auttaa teitä myös siinä, että te voitte rauhassa päivittää noita backend-palveluita ilman, että frontend-palvelut on alhaalla. No, afferent ja efferent liitos on sit sitä, että afferent tarkoittaa, että kuinka monta objektia käyttää minua, ja efferent on, että kuinka montaa objektia minä käytän. No, jos te mietitte, että mikä näistä on ylläpidettävyyden kannalta parasta, että mitä te mieluiten haluaisitte teidän järjestelmää? Niin se on kompa kysymys, koska me tarvitaan kaikkia. Ja tuossa on jotain esimerkkejä, mitä ne voisivat olla. Tästä nyt ehkä on tärkeää ymmärtää se, että jos noiden lukujen perässä olisi vaikka nollat, niin se on se, mikä on merkityksellistä. Että jos meillä olisi joku fasade, missä olisi, jota käyttäisi 20 objektia, joka puolestaan käyttää 20 objektia, niin se voisi olla aikamoinen pakettiluokka. No, nyt näiden objektien tilalle voidaan myös sijoittaa ne palvelut, mitä me käsiteltiin edellisissä kalvoissa. Ja se publish-subscribe-malli tässä hajautetussa palveluympäristössä poistaa kokonaan tämän ajonaikaisen afferent ja efferent liitokset. Liitoksien yhteenveto. Asynkronisuus ja publish-subscribe-malli vähentää tehokkaasti näitä meidän ajonaikaisia riippuvaisuuksia. Ja asynkronisuus ja erityisesti tämä publish-subscribe-malli parantaa meidän järjestelmän vikasietoisuutta. Ja niin kuin sanottu, niin nyt meillä on jo kolme aika hyvää attribuuttia. Meillä on skaalautuvuus, suorituskyky ja vikasietoisuus. Ja alkaa tuntua siltä, että tämä asynkronisuus ja publish-subscribe-malli voisi olla aika hyvä tapa edetä. No, nyt me puhuttiin aikaisemmin sen PubSubin ongelmasta, että se tieto on potentiaalisesti vanhentunutta. Niin lähdetään seuraavaksi katsoa, että mitä me sille voitaisiin tehdä. Ja ruvetaan puhumaan tästä monoliittisuudesta ja sen syistä. Niin ei varmasti ole yllätys, että tämmöisen monoliittisen sovelluksen syntymiseen vaikuttaa kaikki, eli kokonaisuus. Ja käydään tänään läpi tämmöisiä syitä kuin että hallinto ja organisoituminen, miten me ollaan meidän tekemisessä organisoiduttu. Miten me määritellään meidän sovellus. Ja jopa miten me suunnitellaan meidän käyttöliittymät vaikuttaa tähän. Ja lopuksi käydään läpi tätä arkkitehtuuriratkaisua. Puhutaan organisoitumisesta ja tämä käyrä on toinen tapa esittää se monoliittisuus. Puhutaan siitä, että kun me kehitetään meidän järjestelmää ja kun aika kuluu, niin koko ajan se kehityskustannukset kasvaa. Tarkoitan tällä kehityskustannuksen kasvulla siis sitä, että tietynlaisen ominaisuuden kehittäminen muuttuu koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Ja sitten meillä on tuossa tuollainen katkoskohta tuossa järjestelmän elinkaaressa, valmis. Ja se voidaan ajatella, että se voi olla vaikka se, että projekti on valmis. Ja usein tämmöiset katkoskohdat on haasteellisia. Varsinkin isoissa yrityksissä me ollaan usein organisoiduttu silleen, että tuolla valmiin vasemmalla puolella on projekti ja oikealla puolella on ylläpito. Ja se on aivan eri tiimi, joka sitä työtä tekee. Ja mahdollisesti jopa niin kuin eri maantieteellisellä alueella toimii. Ja tiedon siirtyminen on vaikeampaa. Käy usein silleen, että nämä kehittäjät, jotka tekevät tätä projektia, niin sitten saattaa olla pitkä aika, kun ne on viimeksi tehnyt ylläpitotyötä. Ja ne on jopa päässyt unohtamaan, että minkälaisia haasteita on ylläpitää tuotantoon vietyä softaa. Ja ne ei suunnittele sitä järjestelmää sitä varten. Ja toisaalta, jos nämä ylläpitäjät eivät ole olleet projektissa mukana, niin he ei välttämättä tiedä, heille ei ole kerrottu, että miksi siinä projektissa on tehty jotain ratkaisuja, ja he ei ymmärrä niitä, ja sen takia he saattaa alkaa tekemään asioita sen arkkitehtuurin vastaisesti, joka edelleen johtaa sen järjestelmän korruptoitumiseen. Jos mietitään muita katkoskohtia tämmöisessä sovelluksen elinkaaressa, niin aika usein niin kun myyntikerroksessa kajahtaa joku kongi ja samppanjapullot poksahtaa, kun diili klousataan. Mutta onko
ne toteutusvastuussa olevat arkkitehdit ollut riittävästi mukana siinä myyntityössä, että ollaan myyty jotain toteuttamiskelpoista, ja toisaalta aikooko ne myyjät tukea sitä projektia kertomalla ja tukemalla, että mitä on myyty ja mitä teidän tulee tehdä. No me ei voida tämmöisille hallinnollisille asioille kehittäjinä mitään, mutta näiden olemassaolo on kuitenkin hyvä tiedostaa. No, puhutaan seuraavaksi monoliittisesta tietokannasta, ja mä otin tähän esimerkiksi tämän AdventureWorksin, Microsoftin tämmöisen demotietokannan. Tämä nyt ei ole vielä monoliittinen, tässä on alle 100 taulua. Tämän pystyy yksittäinen kehittäjä hyvin sisäistämään ja ymmärtää, mitä tässä tapahtuu. Mutta tämä on hyvä esimerkki sen takia, kun tässä on näillä väreillä hahmotettu eri osa-alueita tästä tietokannasta. Ja nyt voi herättää kysymyksen, että jos täällä on näinkin selkeitä rajoja, niin miksi me ollaan pakattu nämä kaikki asiat yhteen tietokantaan? Miksei me ollaan otettu tuota sinistä laatikkoa ja tehty siitä omaa tietokantaa ja punaista laatikosta oma tietokanta? Jolloin me saataisiin alettaisiin pilkkomaan tätä monoliittisuuden syntyä. No ongelmanahan on tietysti noiden värien ylimenevät nuolet. Ja meidän pitääkin suunnitella tämä järjestelmä silleen, että näiden värien välillä ei tarvitse olla sitä transaktionaalista tietoeheyttä, vaan me lähdetään luomaan sitä järjestelmää, missä me voidaan luottaa potentiaalisesti vanhentuneeseen tietoon. Lähdetään katsoa seuraavaksi, että mitä tämä tarkoittaa määrittelytyön kannalta. Kuvitellaan tilanne, että me ollaan määrittelemässä sovellusta, jossa käyttäjä tilaa verkkokaupasta jonkun tuotteen. Seuraavalla ajahetkellä käyttäjä peruu sen tuotteen, mutta sitten meillä on järjestelmässä joku postituspalvelu, jossa joku on pakannut sen tuotteen lähetyskuntoon ja painaa samalla hetkellä ajanappi, että tilaus lähetetty. Tämmöisessä tilanteessa meidät on opetettu ja koulittu ajattelemaan heti race conditionia, eli käytännössä tietokannan transaction lukitusta. Meidän täytyy selvittää, että kumpi näistä teki millisekuntia aikaisemmin mitä. Mutta jos me sitä, niin kun, jos me kysytään liiketoimintaeksperteiltä, että hei, että mitä jos toinen tekee millisekuntia aikaisemmin, niin ei niitä kiinnosta. Niille on ihan vieras asia tämä transaction lukko ja tämä millisekuntien ero. Vaan heille on tärkeää, että yritys ei menetä rahaa lähettämällä tilauksen, joka on mahdollisesti jo peruttu. Mutta nyt jos tapahtuu niin, että se käyttäjä peruu sen tilauksen millisekuntia aikaisemmin, niin siellähän on pakkaa jo tehnyt työtä. Ne on jo menettänyt rahaa. Eli me ei tällä transaction lukolla edes ratkaista niiden ongelmaa. Ja meidän täytyy keksiä jotain nerokasta, että miten me lähdetään tämmöistä race conditionia kiertämään. Ja nyt, jos me mietitään, tai lähdetään tekemään, maailmalla on tehty tämmöisiä tutkimuksia, että miten ostokäyttäytyminen tapahtuu. Ja se menee usein, on olemassa tällainen buyer's remorse-käsite, että se on tietty aika sen ostotapahtuman jälkeen, jolloin useimmat peruutukset tulee. Ja myöhemmin peruuttaminen on harvinaisempaa. Ja tätä tietoa hyväksikäyttäen me voidaan lähteä määrittelemään sitä järjestelmää esimerkiksi sillä tavalla, että todetaan siellä verkkokaupan säännöissä, että voit perua tilauksesi ilmaiseksi saman vuorokauden aikana, kun olet tehnyt sen tilauksen, kuluvan vuorokauden aikana. Jos sä perut sen myöhemmin, niin me ollaan todennäköisesti lähetetty se paketti sulle jo. Sä joudut palauttamaan sen, ja sitten me hyvitetään sulle rahat, mutta me miinustetaan meille aiheutuneet kulut. Jos me saadaan tällainen määrittely aikaiseksi, niin sitten me voidaan alkaa tekemään nerokkaampaa järjestelmää. Kun käyttäjä tilaa sen tuotteen, niin ei viedäkään sitä heti näkyville sinne postituspalveluun, vaan pannaan se hyllylle odottamaan. Ja jos käyttäjä peruu sen sinä aikana, kun se on siellä hyllyllä, niin fine, poistetaan se sieltä hyllyltä. Mutta sitten minuutti yli 12 siirretään se sinne postituspalveluun ja käsittelysäännöt muuttuu sellaiseksi, että vaikka käyttäjä peruu sen,
niin me oletetaan jo, että se paketti on lähtenyt. No nyt voidaan niin kuin kysyä, että onko tämä kusetusta? Ja varmaan niin kuin monella teknisellä henkilöllä tulee mieleen, että no kyllä tässä on vähän semmoista kusetuksen makua. Mutta sitten jos kysyy liiketoiminta ihmisiltä ja selittää niille, että jos me tehdään tämmöinen määrittely ja toteutetaan se järjestelmä näin ja todetaan nämä ehdot siellä verkkokaupassa ja selitetään niille, että tämän kikan avulla me voidaan rakentaa teille paljon yksinkertaisemmin tämä järjestelmä ja saadaan siitä paljon skaalautuvampi. Niin niiden mielestä se ei ole kusetusta. Ja uskokaa tai älkää, mutta esimerkiksi Amazon toimii tällä tavalla. Niillä on niin paljon käyttäjiä, että jos ne toimisi atomisesti, transaktionaalisesti, niin ne ei ikinä pystyisi rakentamaan sitä järjestelmää. Sen järjestelmän rakentaminen tulisi niin kalliiksi, että siinä ei olisi mitään järkeä. Eli ne joutuu tekemään valinnan, että tekeekö ne näin vai eikö ne tee mitään. No jos me tätä asiaa nyt verrataan tähän edelliseen kalvoon, että mitä me just tehdään. Mun piti sanoa tosta vielä yksi asia. Nyt me tehtiin se postituspalvelu sillä tavalla, että me oletetaan, että se tieto on vanhentunutta. Ja täällä on suora yhteys siihen publish subscribe-malliin, missä me pelättiin, että eihän me tehdä vanhentuneella tiedolla päätöksiä. Olettamalla, että se tieto on vanhentunutta, me voidaan alkaa käyttää sitä publish subscribe-mallia. Mitä tämä tarkoittaa tässä tietokantakuvassa, niin on se, että jos meillä on ne sales-tietokannat, missä meillä on siihen verkkokaupan ostotapahtumaan liittyvät tiedot, sitten meillä olisi eri värillä tämä backend-palvelu, missä on tämä postitukseen liittyvät tiedot. Niin nythän me poistettiin se race condition niiden väliltä, me poistettiin niiden väliltä se transaktionaalinen eheys. Meillä ei ole enää mitään syytä pitää niitä siellä samassa tietokannassa. Me voidaan hajauttaa ja estää tämän monoliittisuuden synty täällä tietokantapuolella. No miten tämä käyttöliittymäsuunnittelu? Nyt kuvitellaan tällaista tilannetta, missä me varataan paikkaa elokuvateatteriin. Ja tämmöisiä ne Suomessakin ne käyttöliittymät on, että mennään klikkailemaan sieltä, että mä haluan noi paikat ja niin kuin checkbox-tyylisesti ja näkee sieltä, että mitkä on varattuja. Ja tämmöinen käyttöliittymähän suorastaan huutaa, että tehdään transaktionaalinen, atominen ja lopulta monoliittinen järjestelmä. No tämä nyt vielä toimii, kun mittakaava on niin pieni, mutta mitäs jos me tehtäisiin vastaavanlainen systeemi stadionille? Tuosta eka klikattaisiin jotain lohkoa ja sieltä avautuisi valtava määrä checkboxeja ja siellä saattaisi olla yhteensä 200 000 checkboxia ja sitten 400 000 ihmistä ryntää sisään klikkailemaan niitä, niin siitähän ei tulisi mitään. Käyttöliittymäsuunnittelullisesti pitää tehdä jotain järkevämpää. Esimerkiksi. Varaa paikkasi siihen ja siihen mennessä alla olevalla lomakkeella. Varaan 5 paikkaa lohkosta sieltä ja sieltä. Ja nyt kun painetaan varaa nappulaa, niin järjestelmä lähettää viestin asiakkaalle, että kiitos, olemme vastaanottaneet varauksesi. Saat myöhemmin tiedon tarkemmista paikoista. Ja nyt me voidaan taas viivästyttää prosessia ja tehdä sitä asynkroonista käsittelyä. Me voidaan viedä tämä varaus jonoon ja tehdä joku älykäs backend-palvelu, missä me tietyn väliajoin käydään hakemaan joukko niitä varauksia, ja jolla älykkäällä algoritmillä optimaalisesti sijoitellaan ne sinne katsomoihin. Me voidaan tehdä jopa ylipuukkausta, kun me tilastollisesti tiedetään, että kuinka paljon varauksia tulee. Tämä on siinä mielessä niin kuin mielenkiintoinen juttu ymmärtää, että kuinka paljon käyttöliittymäsuunnittelijalla saattaa olla valtaa siihen, että kuinka älykästä softaa arkkitehdit pystyy tekemään. Se on mielenkiintoinen ajatus. No me käytiin läpi näitä monoliittisuuden ei-teknisiä syitä.
Ja siitä erityisesti noissa kahdessa viimeisessä tuossa määrittelytyö- ja se käyttöliittymäsuunnittelussa me keskityttiin näiden race conditionien poistoon. Ja race conditionin poistojen avulla me alettiin pilkkoa sitä meidän monoliittista tietokantaa, mutta me myös mahdollistettiin se meidän Publish Subscribe-mallin käyttö. Lähdetään katsoa, että mitä se tarkoittaa. Oletetaan tällainen tilanne, missä meillä on nyt 3 SOA-palvelua. Meillä on sales-palvelu, joka pyörittää verkkokauppaa. Ja sitten meillä on tuolla alhaalla 2 tämmöistä, niin sanottu, mä kutsun tätä sales-palvelua frontend-palveluksi ja näitä alhaalla olevia palveluita backend-palveluksi. Tarkoittaa sitä, että nämä backend-palvelut on sen verkkokaupan työntekijöiden käyttämiä palveluita. Customer care on sellainen, on niin kuin ikään kuin asiakasrekisteri, missä ylläpidetään asiakkaiden tietoja. Ja marketing on sellainen palvelu, missä ylläpidetään myytävien tuotteiden tietoja. Ja nyt niin kuin me ollaan todettu, niin me halutaan, että nämä ei kommunikoi nämä palvelut keskenään web-servisellä, vaan Publish Subscribe-mallilla. Niin kun lähdetään virittämään tätä järjestelmää pystyyn, niin tämä sales-palvelu haluaa subscribata Customer Care-palvelun lähettämää Customer Status Update-tapahtumaa. Se haluaa myös subscribata tuonne kuuntelemaan Product Pricing Update-tapahtumaa, jonka tuon marketing-palvelu lähettää. Ja sitten nämä molemmat backend-palvelut haluaa subscribata kuuntelemaan sales-palvelun lähettämää Order Accepted-tapahtumaa. Nyt järjestelmä on viritetty ja aletaan odottaa, että jotain tapahtuu. No täältä näin joku päättää muuttaa Ville Virtasen tietoja asiakasrekisteristä, että Ville on nyt ylennetään hopea-asiakkaasta kulta-asiakkaaksi. Customer Care-palvelu julkaisee sen väylälle, sales-palvelu kuuntelee sitä tapahtumaa, tallentaa sen tiedon sinne omaan tietovarastoonsa, että Ville on kulta-asiakas. Samaten täältä marketing-palvelun puolelta joku tulee sisään ja määrää, että kulta-asiakkaille on kaulaliina tallennuksessa. Jälleen kerran tapahtuu sama, että se tieto reitittyy tänne sales-palvelulle. Nyt kun se Ville tulee sisään, niin järjestelmä osaa itsenäisesti tehdä päätöksen, että Ville, tai tämä SOA-palvelu voi itsenäisesti tehdä päätöksen, että Ville on kulta-asiakas ja hän saa kaulaliinoja halvalla. Sen ei tarvitse lähteä enää kutsumaan web-serviceen näistä muista palveluista. Niin joo, tästä jää vielä sanomatta, että tuo sales-palvelu toki lähettää tuon Order Accepted-tapahtuman. Customer Care on kiinnostunut siitä, että se pitää, ylläpitää sitä tietoa, että mitä Ville tekee, ja marketing taas haluaa tietää, että mitä niille kaulaliinoille tapahtuu. No nyt jos me palataan taas tämän race conditionin miettimiseen tässä tilanteessa, niin oletetaan, että Ville on suuri asiakas, joka tilaa sekunnin välein tuotteita, ja sitten tuossa tapahtuu se statuksen muuttaminen, ja Ville vaan tilaa, ja tuossa vaiheessa se tuli vasta sinne sales-palveluun. Niin nyt voidaan taas lähteä kysyä, että mitä sitten? Onko tämä merkityksellistä? Ainakaan Ville ei tiedä, että näin edes tapahtuu. Mutta onko tämä sen asiakkaan, kelle me tätä softaa tekee, niin onko tämä liiketoiminnallista merkitystä, että me ehkä kerran miljoonasta tapauksesta tehdään vanhentuneeseen dataan perustuva päätös? No ainakaan tässä tilanteessa, missä me ylennettiin se kulta-asiakkaaksi, niin yritystä ei haittaa, asiakasta ei haittaa, mutta olisi se voinut tapahtua toisinpäin, että downgradeattiin Villeä, jolloin yritys hieman menetti, ja asiakas hieman menetti tuossa rahaa, jos Ville muuttuukin kulta-asiakkaasta hopea-asiakkaaksi. Mutta kun selitetään taas asiakkaalle, että jos ei me välitetä tästä ongelmasta, joka tapahtuu ehkä kerran miljoonassa kerrassa, niin me voidaan tehdä teille paljon yksinkertaisempi järjestelmä. Niin ne todennäköisesti valitsee sen yksinkertaisemman järjestelmän, jota on halvempi ylläpitää. Mutta jos kuitenkin tilanne on sellainen, että tämä on erityisen tärkeä asia, että näin ei tapahdu ja siihen halutaan panostaa rahaa, niin me voidaan taas viivästyttää sitä prosessia, me voidaan panna se sinne hyllylle se tilaus.
Me voidaan tehdä myös jotain muuta. Me voidaan eksplisiittisesti siellä Customer Care-palvelussa näyttää käyttäjälle. Että ei niin kuin edes oleteta, että se on transaktionaalinen se järjestelmä, että Ville on kulta-asiakas alkaen tästä sekunnista. Vaan pannaan siihen joku päivämääräkontrolli viereen, jolla käyttäjän pitää antaa se päivä, mistä alkaen Ville on kulta-asiakas. Ja aikaisin päivä voisi olla huominen. Niin silloin se järjestelmä kerkee kyllä viemään sen viestin sinne sales-palvelulle ennen kuin siitä Villestä tulee kulta-asiakas. Ja tuodaan vaan eksplisiittisesti käyttäjän näkyville se, että ei ole transaktionaalinen systeemi. No, me ollaan puhuttu, että nyt näistä SOA-palveluista ja sen sijaan, että me ollaan nyt niiden palveluiden alle rakennettu se yksi monoliittinen kanta, niin me ollaankin eliminoitu race conditionit ja sitä kautta saatu rakennettua jokaiselle palvelulle oma tietokanta. No nyt kun puhutaan SOAsta, ja kun siitä puhuttiin 5 vuotta sitten, niin 5 vuotta sitten ainakin kuului vielä jonkun verran sellaisia soraääniä, että SOA ei ole yhtä suuri kuin webservice. Mutta nykyään se aika usein se SOA-termi rinnastetaan, että SOA on yhtä kuin webservice. Ja sehän ei sen alkuperäisen määrittelemän mukaan pidä ollenkaan paikkansa, vaan SOA on liiketoiminnallisen kokonaisuuden paketoimista. Ja niinpä tässä ratkaisussa nämä ei ole webservicejä nämä meidän palvelut. Oho, unohtu. Eli palveluilla oli omat tietokannat, ei monoliittista kantaa, mutta ei myöskään transaktionaalisuutta niiden välillä. Nämä palvelut pitää sisällään myös ne käyttöliittymäosuudet, joilla sitä kyseistä palvelutoiminnallisuutta käytetään. Ruvetaan puhumaan niin sanottuista komposiitti-UIista, josta Lennart Kunda piti eilen esityksen täällä Tech Daysissä. Jos ette sattunut olemaan paikalla ja haluatte tätä ymmärtää lisää, että miten tämmöisiä komposiitti-UI käytännössä toteutetaan, niin kannattaa käydä videolta katsoa se. Nyt tämä aiheuttaa hienoja asioita, tämä komposiitti-UI, tämän meidän arkkitehtuurin kannalta. Ensinnäkin se nostaa meidän palveluiden uudelleen käytettävyyttä. Taas lisää siihen attribuuttilistaan. Et jos meillä olisi pelkkä web-service, jota me halutaan käyttää uudelleen, niin mehän joudutaan aina koodaamaan se klientti uudestaan. Mutta nyt tämmöisestä komposiitti-UI-maailmassa, niin me kasataan se meidän lopullinen käyttöliittymä vaan tällaisista pienemmistä käyttöliittymän palasista. Tämä myös vähentää sen koodin monoliittisuutta. Meillä ei ole enää yhtä isoa käyttöliittymäpallukkaa, vaan me ollaan hajautettu se. Ja nyt Visual Studio-tasolla se voisi olla, että esimerkiksi tuo Customer Care-palvelu on niin kuin lattiasta kattoon yhdessä Visual Studio-solutionista, ja sen hallinta voidaan antaa jollekin tietylle kehittäjälle. Ja se ei ole millään tavalla riippuvainen noista muista. Me vaan lähetellään väylälle sanomia ja kuunnellaan meitä kiinnostavia sanomia. Nopeasti tästä käyttöliittymästä, komposiitti-UIista, niin tarkoittaa sitä, että kun tässä on näkymä kokonaisesta käyttöliittymästä, niin voi olla, että toi osa tulee esimerkiksi sieltä meidän Customer Care-palvelusta, ja toi osa, noi tekstit tuohon saattaa tulla sieltä marketing-palvelusta. Palataan tähän vielä kohta, tähän komposiitti-UIin. Nyt me ollaan puhuttu siitä, että me kässetetään näihin palveluihin tietoa, ja sehän on vähän sellainen, että oi, miten se pysyy synkronissa, ja valtavasti dataa joka paikassa. Niin nyt jos täällä Customer Carein tietokannassa on Ville Virtasen tiedot, siellä on niin kuin nimet ja kengän numerot ja statukset ja ID:t ja muut, niin mitä me itse asiassa kässetetään tänne sales-palveluun, niin on pelkästään ID:t. Me käsitetään sinne vaan Gold Customer IDs-lista. Ja tällä tavalla se meidän kässen koko ei kasva ihan mahdottomaksi. Ja se pysyy hanskassa.
Ja miksi meillä on mahdollisuus tehdä näin, niin on just sen komposiittiuin ansiota. Et jos me kuvitellaan sitä, että meillä olisi käyttöliittymä, joka joutuu hakemaan kaiken tietonsa tuolla sales-palvelusta, niin silloin sen kaiken tiedon, esimerkiksi Ville Virtasen nimi, pitäisi löytyä tuolta sales-palvelusta. Tai sen sales-palvelun pitäisi lähteä tekemään RPC-kutsua muihin palveluihin. Mutta nyt kun meillä on tämä komposiitti UI, ja jos me halutaan näyttää siellä Ville Virtasen nimi, niin me ei haetakaan sitä sales-palvelusta, vaan me tehdään sieltä selaimesta monta pyyntöä ja haetaan tietoja eri paikasta. Ja tämän komposiitti UIin avulla me päästään siihen, että me käsitetään vain ideitä ja vain niitä tietoja, joita me tarvitaan sen meidän liiketoimintalogiikan toteuttamiseen. Joissain tilanteista ideen lisäksi voidaan laittaa mukaan myös päivämäärää, että jos muistellaan sitä tilannetta, että Ville Virtanen on huomisesta alkaen kulta-asiakas, niin silloin tuossa listassa olisi toisessa sarakkeessa se päivämäärä, että mistä alkaen Ville on kulta-asiakas. No, palveluiden toteutus. Ja nyt me ei olla uppouduttu tässä tänään yhtään siihen, että miten tällaisen yksittäisen palvelun toteuttaa. Onko se kaksikerrosarkkitehtuuri, onko se kolmikerrosarkkitehtuuri, onko se miten toteutettu, vaan me ollaan enemmänkin puhuttu siitä, että miten näiden palveluiden pitää kommunikoida keskenään. Ja perinteisesti, kun me ollaan lähdetty rakentamaan tällaiseen monoliittisuuteen tähtääviä sovelluksia, niin me ollaan valtavasti uhrattu aikaa siihen, että minkälainen se arkkitehtuuri on ja miten me kehitetään sinne koodia. Ja lopputulos tuntuu aina olevan se, että vaikka me luodaan minkälaiset säännöt, niin koko ajan tulee vastaan niitä poikkeustilanteita, mihin meidän säännöt ei päde. Ja se kaikki hyvä, mitä me ollaan siinä suunnittelulla tarkoitettu, että me pystyttäisiin tekemään ylläpidettävää softaa, niin onkin johtanut siihen monoliittisuuteen. Eli on käynyt niin kuin ihan eri tavalla, mitä me ollaan tarkoitettu. No nyt jos me pystytään tämä meidän monoliittisuus pilkkomaan näihin pienempiin palasiin, niin alkaakin nopeasti tuntua siltä, että se ei olekaan niin kauhean tärkeää, että miten yksittäinen palvelu toteutetaan. Tai meillä voi olla monta tapaa. Meillä voi olla joku yksinkertainen drag-and-drop-tapa, millä me tehdään noita yhden käyttäjän backend-palveluita mahdollisimman helposti. Sitten meillä voi olla jotain paljon älykkäämpää, millä me tehdään noita sales-palveluita, jotka vaatii esimerkiksi massiivista cloud-skaalautuvuutta tai muuta. Ruvetaan puhumaan esimerkiksi tällaisista Command and Query Responsibility Separation-arkkitehtuureista, mistä me Pasi Taiveen kanssa viime vuonna täällä Tech Daysissa puhuttiin. Ollaan vähän etuajassa ja päästään jo menee yhteenvetoihin ja lähteisiin. Nyt tällainen ylläpidettävyys, niin se vaatii tämän monoliittisuuden poistamista. Se vaatii sitä hajauttamista. Ja sitä monoliittisuutta me voidaan välttää vaan sillä kokonaisuuden hallinnalla ja kriittisellä määrittelytyöllä olettamatta mitään. Ja tällä viittaan siihen, että meidän täytyy pystyä alkaa katsomaan niiden meidän, kun meille on opetettu ne race conditionit, niin meidän pitää pystyä alkaa näkemään niiden taakse ja näkemään ne oikeat liiketoiminnalliset vaatimukset ja lähteä ratkomaan niitä transaction-lukkojen sijaan. Ja tästä me saatiin sivutuotteena kaikkea hyvää. Vikasietoisuutta, jota pidän yhtenä tärkeimmistä attribuuteista järjestelmissä, uudelleen käytettävyyttä, skaalautuvuutta ja suorituskykyisiä järjestelmiä. Jos teitä rupesi tämä aihe kiinnostaa, niin kannattaa tsekkaa semmoisen henkilön kuin Udi Dahan ajatuksia. Hänellä on muun muassa hallussaan tällainen open source, lisenssioitava open source tuote nimeltä AnService Pass, joka rakentaa tämän MSMQ-teknologian päälle tällaisen hajautetun Public Subscribe-mallin muun muassa. Toki on muitakin tuotteita, kannattaa valita itsellensä sopiva. Ja Azureen ollaan myös porttaamassa tätä AnService Passia, toisaalta Azuressa ollaan
tekemässä myös omia Bubble Subscribe-ratkaisuja Microsoftin toimesta. Udi vetää maailmalla myös tällaista 5 päivän kurssia nimeltä Advanced Distributed System Design with SOA TDD. Ja jos teillä on mahdollisuus semmoiselle kurssille lähteä, niin suosittelen lämpimästi. Valitettavasti niitä ei ainakaan toistaiseksi ole Suomessa vielä järjestetty. Sinne annan matkalle yhden neuvon mukaan. Ottakaa Matrix-tyylisesti punaisia ja sinisiä pillereitä mukaan. Ja ekana päivän jälkeen voitte tehdä valintanne, että haluatteko kuulla lisää. Kiitoksia ajastanne. Vielä voin vastaanottaa kysymyksiä. Ei ole. Joo, siis kysymys kuuluu, että kuinka luotettava on MSMQ, ja niin kuin MSMQta pitää käyttää oikein, niin se on todella luotettava. Et jos tuohon nyt pystyy antaa jonkun lyhyen vastauksen, niin jos meidän järjestelmä on esimerkiksi perustuu virtuaalimaailmaan, meillä on virtuaalikoneita, ja se, niin kuin mä näytin sen lyhyellä kalvolla, niin sehän tallentaa sen sanoman siihen lokaaliin outgoing-jonoon lähtiessään, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että se menee sen virtuaalikoneen C-levylle. Niin jos se siinä vaiheessa kaatuu se järjestelmä, niin se sama virtuaalikone nousee jossain muualla pystyy, ja se on se sanoma siellä levyllä. Vastasiko tämä kysymykseen? Joo, no siis tähän ei ole lyhyttä vastausta, mutta niin kuin sanottu, niin MSMQta voi käyttää väärin. Mutta kun sitä käyttää oikein, niin se on todella luotettava. Ja tämmöiset tuotteet, niin kuin N-Service Passi, niin auttaa teitä käyttämään oikein sitä. Ne on suunniteltu sillä tavalla, että ei pysty edes käyttämään sitä alla olevaa teknologiaa väärin. Onko muita kysymyksiä? No, kysymys kuuluu, että missä kohtaa tulee suorituskyvyt vastaan, että pitää alkaa miettiä toista ratkaisua, niin puhutko nyt MSMQ:n? No tähänhän on olemassa sitten kaikenlaisia patterneita, että puhutaan tämmöisistä distributor-patterneista, että jotka jakaa sitä kuormaa tasaisemmin ja käytännössä niin kuin näillä teknologioilla on toteutettu maailmalla niin laajoja järjestelmiä, että mä en ole ainakaan ollut riittävän onnekas, että mä olisin täällä Suomessa törmännyt riittävän raskaaseen järjestelmään, mitä näillä teknologioilla ei pystyisi toteuttaa. Päinvastoin, että jos on suorituskykyä vaativa järjestelmä, niin pitää tutkia näitä ratkaisuja. Vaikka tähän mikkiin kertomaan, niin voitko pistää sen kalvon sitä sun SOA hajautetusta palvelusta, missä oli ne 3 kappaletta, oli se Customer Care ja Sales? Riittääkö tämä kuva? No vaikka toikin, niin ihan se kysymys vaan, että miten toi riittää toi kassa, mikä tuolla Salesissa on pelkästään niinku Customer ID:stä siitä, että niin ei tarvitse tehdä web-kyselyitä lisää, jos ei mitään varsinaista dataa sitä tallenneta, että voiko se kertoa vaikka esimerkin siitä, että miten se käytännössä menee? No joo, siis jos mä yritän tätä selittää tarkemmin, niin nyt meillä on siis se komposiitti UI-käyttöliittymä, joka hakee erilaisia tietoja siihen näytölle. Se saattaa hakea listan tuotteista, jolloin se selain tekee pyynnön suoraan tuonne marketin palvelulle ja hakee niitä tuotteita sieltä. Se saattaa näyttää sisäänkirjautuneen käyttäjän nimen, jolloin se selain tekee myös asynkroonisesti niin kuin toisen pyynnön samaan aikaan tuonne Customer Care-palvelulle, jossa se näyttää sen Ville Virtasen nimen.
Ja sitten näin tällä tavalla Ville pystyy sitä ostoskoria kerryttämään. Ja se kaikki voi tapahtua JavaScriptillä siellä selaimen päässä. Ja sitten kun Ville painaa sitä nappulaa, että osta, niin sitten tehdään postback sales-palvelulle. Ja nyt astuu se vaihe esiin, että me aletaan suorittaa meidän liiketoimintalogiikkaa. Niin meidän liiketoimintalogiikka ei ole enää kiinnostunut, että mikä tämän käyttäjän nimi on. Vaan se haluaa vaan alkaa laskea, että paljon se mahdollisesti se käyttöliittymä maksaa ja kaikkea tämmöisiä juttuja. Niin silloin sille riittää vaan tuo ID-lista. Siellä voidaan tehdä nyt ifiä, että onko tämä kulta-asiakas, ostiko se kaulaliinan, mitä sitten tehdään. Vastasiko tämä kysymykseen? State on selaimessa, joo. Oliko siitä jostain? Joo. No siis jos ostaa 3 kaulahuivia, niin tähän pitää määritellä, mutta niin kuin periaatteessa voit lähteä sillä tavalla liikenteeseen, että sä oot sinne klienttiin hakenut ne tiedot ja se JavaScript-aijalla näytät sitä hintaa, se nostoskori hintaa, se tapahtuu vain JavaScriptillä sieltä klientista. Mutta kun sä lähetät sen sinne palvelulle, niin silloin meidän pitää tehdä niin kuin jotain oikeaa liiketoimintalogiikkaa. Ja siellä me voidaan luottaa esimerkiksi, tätä nyt on vaikea sanoa lyhyesti ja ilman, että pureutuu tarkemmin määrittelyyn, mutta voidaan esimerkiksi olettaa siihen klientin lähettämään hintaan tuossa ES-palvelussa. Tai sitten meidän ei tarvitse siinä vaiheessa toimia asynkroonisesti se käyttöliittymä, että se vastaa vaan silleen, että kiitos tilauksesta, saat vahvistusmailin myöhemmin. Ja sitten me voidaan backendissä prosessoida sitä jotenkin ja lähettää mailia myöhemmin. Kaivella niitä ja toi, mitä me halutaan, mutta pointti on se, että siinä vaiheessa, kun me palvellaan sitä klienttia, niin me ei aleta tekemään mitään remonttiproseduurikoolle. Niin kysymys kuuluu, että mitä jos tämmöisen väylän läpi pitää siirtää suuria sanomia, vaikka 500 megan sanomia, niin tässä kannattaa alkaa sit tutkimaan tällaisia yleisiä messaging-patterneita. Tyypillisesti tuommoisessa tilanteessa tämmöinen N-service pass toimii vaan signalointikanavana, että se lähettää viestin, että hei, nyt on tällaista tietoa tarjolla tuolla. Ja sitten se kiinnostunut voi vaikka FTPllä käydä hakemassa. Joo, eli mainitsin, että niin kuin MSM-kuun päälle rakennettava järjestelmä, niin ei olisi yhtä tuottavaa tehdä kuin web-service-järjestelmä, mutta mä toisaalta sanoin myös, että jos on oikeat työkalut, niin se ongelma poistuu. Ja kysymys kuuluu, että mikä on se raja ja milloin kannattaisi lähteä niin kuin käyttämään tämmöistä järjestelmää, niin sille nyt on vaikea antaa mitään yleispätevää ohjetta. Sitä pitää vaan miettiä ja katsoa niin kuin sitä projektin valmis aikarajaa pidemmälle ja yrittää analysoida, että mihin tämä järjestelmä on päätymässä. Okei, jos ei enää ole kysymyksiä, niin kiitoksia ajastanne ja hyvää TechDays-päivää ja muistakaa antaa palautetta. Kiitoksia.